Hyvää päivää kaikille, minä olen Jelpe kuten aina ja se olisi taas Minecrafti, jatketaan siitä mihin viimeksi jäätiin. Tämä pelikin on päivittynyt tässä välissä ja se oikein varotti, että nyt menee asiat solmuun, jos nyt teet näin. Joten veikkaan, että tällä kertaa mitäs me luvattiin, että me tehdään. Me löytiin viimeksi sellainen kunnon mainia, että löytyi vaikka mitä. Ja tätä basea voisi rakentaa, sitten me setti niinku safkaa, täällä oli vaan ironia tulos, joo. Sänky pitäisi tehdä, niin tarvitaan puuta, täällä on varmaan puuta ihan tarpeeksi. Voin tehdä sellaiset vitu sharet, jos me lähetettiin lampaita. Olisiko se ollut se meidän plääni tässä jutus sitten. Jes, lähetään settiin safkaa ja kaikkea kivaa ja toivottavasti löydetään vaan takas kotiin sitten. Onko täällä lampaita meidän lähistöllä missään? Tuolla oli toi meidän ice biome shaisse. Siellä tosiaan lampaita on. Ehkä tutkin nyt mettiä. Mutta mites teillä menee? Sen takia nyt kuvaan tätä Minecraftia, koska pistin äänestyksen YouTubessa, että mitä te haluatte nähdä keskiviikon videolla. Ja tarvitsisikö ihan ruokaa tälle matkallekin. Ja Minecraft on tällä hetkellä se voittaja. Siellä on aika reipas johto. Seuraavana tuli Phasmophobia, että sekin pitäisi kuvaa lisää kyllä tässä joku päivä. Katsotaan, jos mä saan tänään illalla kaverit mukaan ja sitten upittuu vaikka ensi maanantaille videon tai toisen. Taas tätä lihaa, vaikka mulla on. Mulla on mulla omenoita, no ne riittää nyt tälleen jonkin alkuun. Tänään HP:tkin täyteen. Noin. Kalastaa mä voisin tietenkin, jos tässä olisi vettä lähellä, tossahan on. Kalastaa voi aina niinku... Kunhan on vaan vähänkin syvää vettä, niin siinä voi kalastaa. Se voi olla sellainen mini-allas, sinne vaan ilmestyy kaloja itsestään. Puuta mä nyt välttämättä ehkä vielä tarvii, mä rakennan sellaista nimen base-sydeemiä. En vaan halua eksyä. Käytiinkö me tuolla viimeksi? En ole varma. Tuollakin joku luola. Nopeet kurkkaukset. Ironiin meillä on sen verran, että mulla ehkä kohta alkaa tekemään jotain. Kulskelimiehen. Ui. Täällä on varovainen. Kuole, saatana. Uhu. Nyt on vaarallisia kuin armoria tai kilpeä. Se kilpi kannattaisi ehkä homma kanssa tälleen alkuun. On tälle lisää skelee primboreita, niin on. Fuck, mä kuulen. En mee. Mutta ainakin valaistus sen verran, että mä osaan löytää tänne. Sitten vaetitään niitä vitun elukoita. Ehkä mä en mene luolaan nyt tässä näin, koska mun täytti niitä otuksia. Mitähän tuolla on. Ottakaa BRB, kun tuolta naapurin kakarat taas raivoa rappokäytössä. BRB. Okei. Okay. We're back. Lopettaja kaikki. Mä en tiedä mikä siinä nyt pitää joka vitun päivä. Kun on tossa rappokäytössä, siinä alkaa huutamaan, mutta ei siellä talossa itessä asunnossa. Joo, tääkin olisi hieno base itse asiassa, jos nyt miettii. Tässä olisi vettä ihan vieressä puita. Mutta tässä ehkä sitä luolasta on, niin kuin se oli viimeksi oli. Tähän näyttää aika fucking nätiltä. Tuossa on laavaakin tarvittaessa. Me voidaan ehkä siirtyä tähän näin jossain kohtaa. Tää vaan muistaa. Valastaa tää valmiiksi, ettei tänne spavnaa mitään, mutta... Tän kun vaan hoitaa kuntoon, niin... Tästähän voisi olla ihan bueno. Varovaa laavaa, ettei se polta. Elämää hengiltä. Tuolla olisi kilpikonnia, kaloja. Mulla ei ole virveliä vissiin vielä, ei, mutta voisin kohti ihan, mä tarvitsin vaan spidereita. Tarvitsin vaan sitä ruokaa nyt niin kuin ihan ensinnäkin. Mä en vaan yhtäkään eläin tänään, tuolla lammas. Sentä. Hello, boy. I will get your fucking wool. No, nyt on. Sitten voidaan tehdä teurastus vaan tähän loppuun. Jotenkin mä voisin olisin voinut kanssa ehkä johdattaa näin sinne mun kotiin. Se voi tehdä joku toinen päivä kanssa. Noin. Saatiin jo 5 yljystä. Meillä on woolit meidän sänkyy varten. Ja joo. Pitäisi ehkä tutkia enemmänkin tätä maailmaa, jos täällä vaikka miten. Lähtee ulos siitä comfort zoneilta ja tutkia niinku for real. Tuossa on kaloja, mä ehkä niitä voisin vielä keräillä. Saan fisuu. Hello, fiskies. Die. Noin.
kuulen mun mielestä lehmiä ja sikoja. Jotain ihme ulinaa. Ihan kuin voisin kuulla lehmä, mutta en mä näe lehmää. Lopetetaan toi sika nyt ainakin tästä näin. Laavaakin. Me pitäisi tehdä kanssalla ihme farmi, missä me kasvatetaan kaikkea heinää. Joten pitäisi sellakin kyhätä. Varmaan teen sitten, kun palaan täältä himaa. Siinä on lehmiä, okei. Okay. Nää halus heinää, mutta mulla ei oo heinää. Tapaan teidät nyt niinku toistaiseksi. Noin, toistaiseksi voimassa olema. Yö tulee, voi perkele, mutta ehkä mennä. Se on nopea. Täällä siis on lehmiä, nyt pitää vaan päästä takas himaa. Okay, tässä on tämä mesta. This place. Mitä mä mietin, että tänne voisi transferaa myöhemmin. Eikö ollutkin? Okei, tää näkyy taas sitten valoa, joten... Ui, siinä on toi ravine. Eihän hypätä sinne, se on ollut siinä se playthrough. Mä en tiedä, kuinka pitkä video mä tänään teen. Ainakin jotain progressia, jos sais esimerkiksi farmin ja tätä ruokaa ja vaikka vähän armoria päälle. Tähän voi tehdä farmia, tässä voi kalastaa. Ehkä pitää laajentaa vielä ja ellei mä suoraan vaan muuta sinne yhteen mistään. Mulla jäi tutkimatta täällä aika paljon kaikkea. Noin pois. Antaa ton nyt sulaa tossa. Voisin tehdä kans tähän joku blokkisysteemi. Tää taas klikkaa kahdesti, vaikka mä en halua. Saatana. Painaa kerran, se on... Oh, double whammy! Teki viimeksi ihan samaa. No, nyt mun niinku periaatteessa bunkkeri. Toi tuolta pois, laitetaan lihat riehumaan. Tehdään meille nopea kypärä. Noin. Tehdään meille kengät. Tehdään meille housut. Ja tehdään meille toivitun vesti. Noin. Oh, suit up. Nyt meillä onkin vähän armoria. Ironi riittää ihan hyvin. Ja se sänky kanssa vielä. Noin. Valkoinen sänky. Mihin me tehdään meidän makkari? Ehkä tehdään se suoraan tästä eteenpäin. Tämä on sen spotin, missä nukkua. Mä muistan yhdessä vaiheessa oli jonkin se, että sä et pysty laittamaan se tiettyihin kohtiin, koska sitten vihut spavannas siihen viereen. Ironi, nice. Very good. Laajennetaan tää kolman meneväksi. Otetaan nyt noinkin tosta pois. Perkeleen hiiri. Tai jos se on samalta kluus. Senkö tohon. Saa double klikkaa suoraan, mä nukahin vaan heti. Noin. Nyt meillä onkin, niinku no. Eipä ookka. Mä olin sanonut, että nyt meillä on restarttipointti, mutta on hardcore, joten eipä ollut. Raw beefiä, vedetään tosta vähän muttonia naamariin. Voisin ehkä tehdä kans toisen arkun. No, oliks mulla? Mulla on täällä jo, okei. Okay. Selvä. Niin kun mä sain sieltä yhdestä mestasta. Voisin ehkä tehdä jonkun arkku settingin. Mutta miten? Miten? What will I do? Joku on mun päällä, mä kuulin askeleita. Nääkin pitää ehkä laajentaa. Itse mä laajennan ne nyt vaan tässä saman tien. Miksen? Ahaa, mitäs täällä on? Hello? Ei mitään.
Ehkä mä kaivon tästä jotain koalia silloin alkuun, mutta nyt mä oon unohtanut sen koko olemassaolon. Äsken mä vittuun täältä. En näköjään. Ehkä tonne mä teen arkkusetin. Tää ehkä laajentaa tuotakin vielä. Kaivetaan tää vielä kolmen meneväksi. Noin. Valoa kansalle. No tänne ehkä laittaa näitä arkkuja. Jos mä saisin tänne vaan niinku laitettua oikein kokoiseksi tän koko zonen. Tää gobelestoneet ja... Noin. Sitten tohon arkku. Skedem. Ja tänne vaan toinen. Pitää ehkä laittaa jotain scheissee. Siellä on nyt päivä. Sen mä tiedän, koska mä nukuin. Voisin ehkä näitä alkaa laittelemaan näitä meidän inventaarioita kuntoon. Kirja. Mitä me nyt täällä? Noikin voisi istuttaa nytte, jos kerään kanssa sitten niitä normijuttuja. Sitten mä tarvisin ehkä bovin itselleni. Mä en tarvi. Noita. Miks mulla on 2 sharesit? Saanko mä jostain aikaisemmin? Okei. Okay. Ehkä mä saisin saada ehkä sieltä jostain arkusta. Anyway. Itseasiassa mä otan noista puolet mukaan, koska kohta kuitenkin pitää tehdä uusi. Näin. Ei jumaa vitun lauta. Mitä sä teet täällä? Pois! Moi vittu! Oho, okei. Okay. Tämä on helppo paikata sen teen nopeasti. Noin. Tässä menee tässä niinku hetki sitten kasata tämä, mutta onneksi on dirttiä. Tämä pitää tehdä vaan sellainen ovisysteemi. Joten pitäisikö mun tehdä tähän vaan joku kunnon kubols jostain vitun cobblestonesta tai puusta. Okei. Ei mietitä sitä nyt tästä ovea, mietitään nyt ensin tämä vitun, mitä tässä on HE kanssa. Tähän. Tätä ehkä voisi laajentaa. Yksi kerros. Noin. Sitten, mites mä haluaisin tänne tehdä? Hypätäs tänne. Hypätäs tästä kattoa pois. Ja jotain muuta kuin dirttiä. Ainakin on sitä dirttiä johonkin, jos sitä tarvii. Näin. Vähän paikkailla näitä. Noin. Vähän syvempi kuoppa. Okei, miten mä haluan rakentaa tän mun ihme istutussydeemin? Tuotas nämäkin nyt pois tästä alkuun. Shit, nyt mun täytyy tässä uskirjoitun hakkukin. Se on onneksi helppo tehdä, missä mun tikut on. Onks ne just täällä? Heitiks melkein pois? Joo. Of course I did. Pam pam. Pam pam pam. No no. Sopivasti nyt se double-logikki teki kaiken sellaista, että mä sain ton hoenkin tehty.
Tein varmaan samalla sen, mikä mä oon tehnyt silloin aikoinaan aina tein. Apua, miksi tää vetää, virtaa, apua. Vesi loppuu kesken, pitää ehkä täydentää. Noni. Jees. Toi vielä tuolta. Laitetaan se tohon. Okei, nyt mulla on tässä sellainen sopiva zone, mihin mä voisin ehkä alkaa istuttamaan, mutta miten vittu se mulla meni se mun taktiikka? Mun mielestä tein sellaisia niinku neliöitä aina. Eli se olisi niinku 1, 2, ei siihen. 3, 4. Vittu, älä laita siihen. 2. 3, 4. 1, 2. Antaa nyt sen olla. 3, 4. Täältä nyt tulee 2. 1, 2. 3, 4. Mitä vittu teille nyt tapahtuu? Pitäisikö tehdä ämpäri? Tehdään se vaan näin. Näin. Okei. Okay. Toi ei itse asiassa haittaa. Nyt mä tarvin vaan puuta. Where's my wood? Pitäisikö kaikki siirtää vaan tänne? Näin se kävisi helpommin. Nyt mä teen näitä vitun levyjä. On. Tuohon pitäisi ehkä riittää. Laitan niitä sellainen niinku... Eh, näin, vittu! Okei, tästä tulee hankala. Okei, se sieltä jättää sen tuohon. Haluaisin ehkä tän olla yhden ylempänä, joten tehdään se uudestaan. Tehdään tähän tälleen tukipalikka ja sit laitetaan tää niinku tähän alareunaan. Näin, no niin. Tää on periaatteessa veden päällä. Nyt se tuhosti ne molemmat. Fuck. Vittu! Tänne sieltä, no. Vitulla päähän. Mä en halua näitä vitun... Oho, Minecraft menee niinku ihan solmuun heti, kun hiiri bugaa vähäsenkin. Saatana! Näin. Sitten periaatteessa voisin... Mitähän mä tämän voisin tehdä? Nyt mä pystyn periaatteessa kaiken kerää tästä näin, mutta jos mä luun oikasta, niin voisin tehdä vielä niinku ristiin sen. Niinku näin. Peitän samalta vitun virtauksen tossa. Joku tälleen. Onkin ehkä mä voin ottaa vaan pois. Sit tulee paremman näköinen näin. Ja nyt mä vaan noihin istutan kaikkea shaisseja, missä se mun kuokka ja suo ja Jussi on. Jotenkin voi laajentaa sitä tarvittaessa. Tää eihän toimi kun mulle tarpeeksi sitä vitun viljaa vielä mitä laittaa, mut... Mulla on ne beetrootit ainakin. Nyt tulee taas yö. Tää pitäis niinku aidata tää zone ja tehdä kaikkea. Beetroot siinä. Okei, mulla on noitakin kyllä. Supergeinejä. Beat tuolta. Tota ei tarvi. Koska meillä on 4 biittiä. Ne menee helposti tänne. Kulmiin. Laitetaan niille vähän laittia tänne torchiin. Nämä voi olla vaikka
Tässä näin nyt alkuu. Tääkin saisi ehkä joku katoksen, niin se olisi aika jees. Okei, käydään nukkumassa. Haluan taas. Blokata ton ihan varmuuden vuoksi. 20 minuuttia mennyt, meistä oikein mitä aikaa. Nukutaan pois tämä yö. Paha yö. Skedäämme ja sitten vaan. Mä teen sellaisen tempon, että mä otan täältä nämä. Kaikki. Otan tän mukaan. Fuseen sen tohon. Ja sit vaan heitän kaiken turhan sinne. Easy peasy. Sharea nyt en tarvi, tota en tarvi. Näin. Very nice, very nice. Okei. Okay. Olisi ehkä näitä heiniä kanssa kerätä vähän lisää. Onko tää joku työkalu, miten niitä saa? Onko se RNG? Onko se RNG, selvä. Heinää, heinää, heinää. Jossa olisi varmaan koitan saada lemmikkejä, koiraa, kissaa. Kissa on vähän vaikea saada, että tunnet pitäisi löytää. 11. Mm. 15 olisi hyvä määrä. Then we get 15, kiitos. 1, 2. 3, 4. Ja yksi ylikin. No. Sitten tietenkin, jos mä saan niitä kurpitsoja ja vesimeloneja ja näitä, niin sitten tekee niitä sitten lisää. Mutta tehdään tästä tuohon nyt tuolla ja kattoa vähän lisää. Tänne voisi ehkä piestä vittua. Noin. Tännehän mä voin kans periaatteessa... Eli mä teen sitten, että mä laajennan tätä tänne kulmaa asti ja teen tähästä näistä niinku kuunen ja kolmen leveyset. Eli mä siirrän sitä kans... En tiedä, ihan sama. Antaisin tulla tällöin. Täällä voi kalasta. Noin. Toi pois, toi pois. Sitten, mitä me nyt saatais tehtyä? Mitä mä tarvin? Virveliin mä tarvin siis hämähäkin 7. En ehkä vähän koalia lisää tässä. Noin. Koalia lisää kuin tortseja lisää. Olit sinne. Jep, jep, jep. Mennäs katsoa nyt meidän ihme dunkkumestoja täällä. Mikään tää nyt oli oikea suunta sinne. No kai me sinne löydetään vahingossa. Haluaisin sanoa, että se on joku tänne päin. No niin. Okei. Okay. Täällä on creeperi heti. Nyt kun on se bovi. Mitä tarvii bovi? Mulla on kyllä nuoli ehkä. Eikä flinttiä, millä tehdä sitä. Ehkä tää tortsitkin ottaa tähän niin lähistöllä. Okei, mä kuulen zombin. Tää on vaarallinen, ehkä mä blokkaan sen nyt toistaiseksi. Näin, okei. On clean. Joo, mä tiedän, että sä oot siellä. Moikki. Mä oon spudders. Lisää rautaa, lisää koalia. Ja kun mä saan näistäkin 7, niin kun no shit, vittu, mä näillähän mä saan tehtyä sen sydämi, mitä mä halusin. Eiks jee? Vein sen ongen. Kuule vettä kanssa. Missään sekin on. Tää luola kohtas löytyy, kun kaivan tänne päin. Sää ironia. Iron.
maiden. Ja lisää koaleja. Tai joku loputon kombo. Timanttejakin pitäisi etsiä kyllä jossain vaiheessa, eikö niin? Se on se aika vakio. Jos päästään tarpeeksi syvälle, niin sitten se onnistuu. Netheris voisi käydä, kun siellä on tullut se uusi update. Löytettiinkö joku alempi kerros, mikä varmaan blokattiin äsken. Täällä mä oon käynyt, eli tää on joku vakio torchi. Okei, okay, tuolla on vettä, mutta tuo ei varmaan se, minkä mä kuulin. Onks tää se hubialue, mihin mä viimeksi jäin? Tää näyttää vähän siltä, okei. Okay. Eli mä olin noin lähellä niin kuin mun kotia sitten. Tarvittaessa. Lisää rautaa, mä kuulen skeletoneja. Skeletonit on vaarallisia, tietenkin nyt mulla on tää armori. Ottakaa mä haluan sitten timanttiarmori ja timanttityökalut kans. Shit. Mulla on kaksi skeletonia. Toinen taitaa olla jossain tuolla. Ei, tää on tää hubi. Tännehän voisi tehdä periaatteessa crafting table niinku... sellaan, ettei tarvitse lähteä baseen asti. Näin. Nyt mä aina tiedän, että tämä on se mesta. Kaivetaan nämä. Tuo tippuu joku super creeperi mun niska. Tää on mun mielestä se suunta, missä mä olin viimeeks. Kun pelasin. Oletan. Miksi täällä on näin paljon skeletoneja? En tykkää niistä. Ne on vaarallisia. Yksi on tässä ihan melkein kulman takana. Okei, ei. Mulla on laavaakin. Laitetaan se rautaa. Ainakin kerätä näitä vitun seitte, että saa nyt virvele tehtyä. Eli jossain oli se vitun... se Cave Spider-mesta. Tuo täälläkin on. Se voi kiivetä tosta yli, joten mä haluan tehdä sellasen. Joo. Bitches, boy. Rautaa nyt löytyy niinku ihan huolella. Shit. Onks siellä ketään? Where are you, boys? Kohta tulee ihan jostain kulman takaa. On vain varma. Tulee Steam-viestejäkin. Jee. Yeah. Noin. Okei, hyvä. Hyvä, hyvä. Fuck. Missä on? Haluaisin niitä arkkujakin löytää. Jos saa tulla seinän takana. Hello! Show yourself, you beast! Siellä, okei. Okay. Niitä oli aika useampi. Mitä vittua? Se on chainmail armori. En mä tollaista vastaa pärjää. Who is this man? Koskaan nähnyt, että noilla voi olla tollain armori. Tuon sai adminit vaan silloin aikoina. Hello. Okei, okay, en mene sinne. Pelottaa noin skeletonit jo muutenkin, ja sitten totta kai niillä on tollaiset armorit vielä päällä. Spidereita kuulee. Perkele! Sattuu! Mistä ne hyppäs mun niskaa? Tuolta. Okei, tossa on nytten fucking pesä. Oh shit, nyt tulee lisää.
Fuck. Okei, pitää keksiä sotasuunnitelma tähän näin. Tuolla on cave spidereita. Kuolen aika nopeasti niille, jos mä sinne meen. Tässä on tämä chainmail-äijä. Okei. Täältä mä pääsin nopeasti mun base, eikö niin? Mistä mä tulin? Onks täällä? Taisi olla täällä. Olettaisin, että se on täällä. Oh shit! Uhuhuh. Saatana. Säikäyttää tollanen. Iltas me tappii. Pystyks me menettään päällä vai putoonks? En luota tohon, joten... Mitä on täällä? Loppuu tortsitkin kohta, onneksi sitä koalia nyt löytyy. Aika hyvin. Papparapapapaa. Endermanin. Missä olen? Okei, tässä on mun portaat. Hyvä. Pääsin pois. Hyvä, hyvä. Täällä on yö. Mennään nukkumaan. Mä nyt ensin blokkaa tota ihme juttua. Musta tuntuu, että silti saan nukuttua. Joskin tänne, että kukaan ryömii tässä välissä. Näin. Saat jonnekin seittiä. Sä laitit sen virveli. Tehdään se vaikka heti. Tikkuihinkin varoo. Ups. No, nyt mä pystyn kalastamaan itselleen ruokaa. Mikä on ihan hyvä. Onks täällä ketään sankaria oottamassa, kämppimässä? Ei. Okei. Okay. Semmoset seikkailut sitten. Tätä tää jotenkin fiksata näin taudulta. Ehkä mä teen sen vaan näin. Shit. No. Nyt ehkä se on paremman näköinen. Joo. Meitän tällä kertaa taas tähän näin. Ei saatu paljon aikaa. Saatiin toi. Saatiin siellä meidän mestas käytyä. Saatiin ruokaa. Saatiin sänky. Saatiin armoria. Just sanoin, että ei saatu paljon aikaa, mutta saatiin semmin paljon. Mut joo. Ensi kertaa kirjoittakaa kommentteihin, jos haluat nähdä taas lisää. Mä teen tätä niin kauan kunnes kuolen ja that's it. Ja tota, joo. Nähdään taas ensi kerralla. Ensi kerralla varmaan jotain muuta. Tätä tulee silloin aina, kun huvittaa tai te haluatte nähdä, mutta jes. Ensi kertaan se on morjens. Kirjoittakaa kans kommentteja, mitä te haluatte, että mä ensi kerralla teen tässä videolla. Joten, joo. Se on hei hei.